Moi, täällä on PT Reino ja yläselän lihakset, täällä leveä selkälihas, epäkkäät, tuolla lapojen välissä olevat lihakset, niin on usein semmoisia, joihin on hankala saada semmoinen hyvä tuntuma. Et voi olla, että näissä vetoliikkeissä tuntuu rasitus enemmän käsissä, niin tässä on semmoinen kikka, mitä voit näissä selkäliikkeissä kokeilla, etenkin lämmittelysarjoissa, niin esimerkiksi tätä alatalia tehdessä, niin täällä supistusvaiheessa teet semmoisen parin sekunnin pidon, jossa tietoisesti supistat niitä selkälihaksia, että et pidä vaan tälleen puoliveltosti, vaan tässä alataljassakin kunnolla vedät lavat tuonne taakse, kyynärpäät on vartalo lähellä, ja eli menee kylkiä kohti sekä tuonne selän taakse, kyynärpäät, rintakehä vähän ylhäällä. Ja sitten venytyksessä et päästä ihan rennoksi myöskään lihaksia, vaan täälläkin pysyy pieni jännitys ja sitten kunnon supistus täällä vetovaiheessa. Niin teet joka toistolla tämmöisen parin sekunnin pidon, niin ne alkaa paremmin siellä jännittymään ne lihakset. Sitten ylätaljassa ihan sama juttu, eli parin sekunnin pito alhaalla, supistat tietoisesti noita selkälihaksia silleen, että vedät hartioita alaspäin, tuot kyynärpäitä kylkiä kohti, et oo taas tälleen velttona tässä, vaan tietoinen aktiivinen supistus. Niin nytkin minä tässä tosi hyvin tunnen ihan nuo latsit tuonne alas asti, kun pidän hetken tuossa ja koko ajan nimenomaan supistan niitä lihaksia. Et se, mikä tässä ylätaljassakin usein menee väärin, on se, että se menee niin kuin tällä tavalla tämä liike. Ja minä itse asiassa tunnen, että selkälihakset on paljon rennompana tällä tavalla tehtynä, kun vaan ajattelen enemmän, että painan alas enkä niinkään vedä. Et se on tärkeää ottaa se ajatus, että vetoo. Ja just tuonne ylärintaa kohti, ei vatsaa kohti, vaan vähän niin kuin vetäisit leukoja, niin samanlainen ajatus. Niin tällä tavalla rupeaa saamaan todella hyvän tuntuman tuonne selkään. Toki on hyvä muistaa, että se tuntuma ei ole mitenkään semmoinen hirveän tärkeä asia tai pumppi. Eli tätä mieluummin voisi käyttää lämmittelysarjoissa kuin sitten niissä työsarjoissa. Että muuten se saattaa tosiaan se käytetty kuorma jäädä niin pieneksi, että ei lihas kasva sen takia. Niin semmoista niin sanottua aktivointia voi tällä tehdä ja sitten ne varsinaiset työsarjat vähän ronskimmalla rytmillä. Niin sitä tuntumaa, sitä ei kannata liikaa murehtia. Et se ei oikeastaan ole edes sinänsä semmoinen edellytys sille lihaskasvulle, vaan se on, että se mekaaninen kuormitus on tarpeeksi haastavaa kropalle. Toki siitäkään ei ole mitään haittaa, että oppii saamaan paremman yhteyden sinne lihaksiin. Ja että oppii tekemään silleen sen liikkeen, että se menee nimenomaan sinne, minne halutaan, eikä kaikkialle muualle. Niin on sitä tuntumasta sillä tavalla hyötyä. Mutta tosiaan, että älä liikaa murehdi. Älä ajattele, että nyt on koko treeni pilalla, jos ei ollut hyvä tuntuma siellä selässä. Mutta tämmönen vinkki tässä videossa, laita kanava tilaukseen lisää vinkkejä varten ja jos tarvit PT-valmennusta, niin saat sitä minulta Kuopiossa. Tsekkaile minun nettisivuilta kuntofix.fi lisätietoa. Mulla on täällä oma pieni kuntosali, jossa voidaan täysin omassa rauhassa treenata ja palataan seuraavissa videoissa. Moi!